Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Alphalandiin. Mulla on tänään vieraana Mikael Runeberg. Tervetuloa. Kiitos. Hei, aloitetaan tällä tavalla, että mä luen tämmöisen tekstin, joka on alun perin Radio Vegan podcastista, missä sä oot kertonut omaa tarinaani. Mä otan pienen lainauksen siitä. Tämä on parafraasi, tämä on käännetty ensinnäkin ruotsista suomeksi ja näin vähän sinne päin. Mutta niin, että kaikki saa pienen esimaun sille, että mistä tullaan puhumaan. 27 vuorokauden unettomuuden jälkeen kehoni kävi niin ylikierroksilla, että ajatukset eivät pysyneet kasassa. Kaikki oli mustaa ja toivotonta. Työyhteisöni, jossa rakastin työskennellä, kaikki katsoivat minua varauksella. 27 yötä ilman minuuttiakaan unta oli johtanut tilanteeseen, missä kehoni ja sieluni oli niin väsynyt, että otin virka-aseeni ja menin vessaan. Joo, tämän tapahtuman muistan tosi hyvin. Kerro, mitä sitten tapahtui. Tämähän kokonaisuutena liittyy sellaiseen tapahtumaketjuun, johon mä tahattomasti en siis halunnut mukaan tähän tapahtumaketjuun ollenkaan, mutta se liittyy tähän Jari Aarnion niin rikostutkintaan ja vuoteen 2013. Ja se alko tämä tapahtumaketju mun osalta silleen, että Lusian päivänä 13. päivä joulukuuta 2013 niin keskusrikospoliisi teki tällaisen aseellisen kiinnioton suurmuotoisen niin huumerikosyksikköön. Ja mut ja pari muuta otettiin kiinni sieltä epäiltynä niin virkarikoksiin. Ja se oli vähän surrealistinen tämä koko tapahtumaketju, että oikeasti Suomessa niin suojaliivit päällä aseistetut poliisit iskee poliisilaitokselle, niin se sitten johti niin kuin tietyn lähti mun osalta tietty tapahtumaketjua käyntiin, joka on vieläkin meneillään sitten. Eihän tuosta ole kohta 6 vuotta, että tämä on ollut aika pitkäkestoinen tapahtuma. Sä toit ihan uuden merkityksen, eikö se ollut perjantai 13. päivä? Se oli perjantai 13. päivä, että Lusian päivänä vielä eritoten, niin en tiedä sitten, että onko siinä tahatonta komikkaa tässä päivän valinnassa, mutta Siitä se lähti mun osalta, ja tosiaan niin kohta 6 vuotta tätä nyt on hinkattu siitä. Mutta tämä tapahtumaketju, niin se on edelleenkin tietysti voimakkaasti muistikuvana, ja mä siinä samassa haastattelussa sanoin, että mulla oli virka-ase suussa ja maistui ruuti. Ja tavallaan siihen sitten havahtui, että ei saata. Mitä oikein on? Tuli sellainen pysähdys, että mitä tässä on oikein tapahtumassa. Ja se sitten jatku siitä, että funtsin, että ei jukulauta, että eikä tässä nyt periksi aleta antamaan yhtään, että nyt tarvii jeesiä. Ja Pasila, poliisitalo Länsi-Pasilassa sijaitsee ja meillä oli työterveys Itä-Pasilassa. Mä kävelin sitten yli sinne siinä, siihen aikaan tupakoin, veteli pari röökiä rauhakselta ja pohdin, että nyt ei oikein tiedä, että miten tämä homma lähtee etenemään. Mut kävin työterveydessä, ilmoittaudun ja sanoin, että tarvii lääkärille nyt heti. Ja lääkäri löytyi heti ja sattui vielä olemaan niin kuin tosi hyvä lääkäri. Että kuunteli 5 minuuttia tarinaa ja sanoi, että kaikki nämä vitalit mitattiin ja leposyke oli 180 hakkas siinä, verenpaineet oli pitkälti yli 200-250, että siinä että oli se tunne, että ei keho enää paljon kestäkään, ei se olisi kestänytkään. Lääkäri kysyi, että nyt tarvii, tai sanoi, että nyt tarvii hoitoa, että soittaako hän ambulanssin. Että Auroran sairaala on se, että koska tämä
että nyt pitää saada jotenkin katkaistua tuo kierre, että hän voisi ottaa ambulanssi ja sanoa, että ei siinä niin kuin yhtään mitään, että mä kävelen alas, että eihän siitä ole kilometri. Hän teki lähetteen, antoi paperit käteen, soitti etukäteen sinne ja lähdin sitten kävelemään. Mä kävin Pasila R-kiskan kautta ostamassa vähän tupakkia siinä ja oli pikkusen jännitti koko ajan ja mä koko ajan tietysti tajusin, että se askel hakea apua siinä tilanteessa tulee johtamaan niin kuin poliisipiireissä paljon negatiiviseen mulle. Että se lähtee se tavallaan se paskanjauhanta, juoruilu ja kaikki, kaikki tällaiset. Plus, että silloin oli jo käynnistynyt tämä rikostutkinta, niin oli niin kuin selkeästi mielessä ja päässä, että se tulee johtamaan sit mahdollisimman kovaan käsittelyyn, niin kuin mun kovaa käsittelyä, että koska tämä vastapuoli eli tutkiva ryhmä tietysti laskee sen, että on heikoilla ja sitä yritetään sitten käyttää hyödyksi. Tämähän kuitenkin mä tunsin nämä KRP-tutkijat, mä olin 8 vuotta ollut siellä töissä, ne oli kaikki mulle tuttuja, ne mä tiesin niiden ajattelumaailman, mutta ei siinä mitään, se on kuitenkin aika pientä siihen, että tarvii jeesiä. Ja ei siinä koskaan aikaisemmin, se koko stigma tietysti tämän mielenterveyspuolen kanssa on aika kova, mutta mä en ajatellut sitä koskaan missään vaiheessa silleen, että joskus elämässä niin kasetti on tiukilla ja tarvit jeesiä ja mä sain sen. Nyt jos mennään tuohon, että miksi se kasetti on tiukilla, niin kyllä se on ihan päivän selvää, että 27 yötä kun on nukkumatta minuuttiikaan, niin se rupeaa käymään vähän ylikierroksilla ja sitten kun sun tilanne oli vielä toi, että oli vakavia rikossyytöksiä esitetty sua kohtaan, niin varmasti siinä vähän kelailee asioita yö myöhään. Kerropa tästä muuten, eli se perjantai 13, niin kun sut vangittiin, niin mitä sitten tapahtui? Ei, se itse asiassa pidätettiin silloin vasta. Ja se oli tämä niin kuin alkulaukaus näille virkarikostutkinnalle, jota vietiin sitten. Anteeksi, että mä keskeytän. Niin. Oliko Aarnio jo silloin? Aarnio oli ollut kuukauden jo kopissa silloin, että Aarnio otettiin muistaakseni marraskuussa niin kiinni. Ja tämä tuli sitten myöhemmin. Niin tämä oli se mistä poliisipiirissä puhutaan, että iso isku Pasila poliisitaloon. Oliko siinä vaiheessa, kun tieto Aarnion pidättämisestä niin tuli sulle, niin oliko mitään aavistusta, että myöskin tiettyjä syytöksiä kautta epäilyjä teidän suuntaan tullaan esittämään? Ei tietenkään. Et kyllähän se niin oli ilmiselvää, se koko alkutilanne oli, että nyt pyörii iso pyörä siellä ja vauhti on siellä tutkinnan päässä niin kuin ihan uskomaton, että mihin kaikkeen mitä tahansa pystyi tapahtumaan. Että se nyt oli ilmiselvää, että se oli niin kuin lähtenyt Lapasesta se tutkinta jo aikoja sitten. Oltiin lennelty helikoptereilla 1,5 vuotta ympäri siellä sun täällä ja sellainen niin kuin iso ratas pyörisi siinä. Mutta kyllähän nämä niin kuin nyt tässä vaiheessa, kun hovioikeus on antanut tuomionsa, niin on ilmiselvää, että silloin oltiin aika kaukana totuudesta. Mielikuvitus ja mielikuvat johti sitä tutkintaa, mutta oli se niin kuin silleen pieni aavistus, että mitä tahansa voi tapahtua, että nyt ei toi ole hanskassa enää kellään. Mikä sun fiilis oli silloin, kun oliko se karhuryhmä vai niiden oma joku? Ei, se oli ihan KRP:n niin. Omat tutut, mä tunsin ne kaikki. Kaikki ne oli samasta kahvihuoneesta, missä mä olin istunut, niin olihan se sellainen täysin surrealistinen tapahtuma kokonaan. Osoitteko ne aseella? Ne, se oli aseellinen kiinni, jotta ei osoittanut, että... Mutta aseet oli esiin. Joo, se. On, siis se... Ei sitä näin jälkikäteen. Mä oon monta kertaa pohtinut sitä, että mitäköhän ne oikeasti on ajatellut, että siinä iskutilanteen
teessä, että piiritetään poliisitalo ja tehdään hyökkäys sinne ja otetaan kiinni. Ja eihän, se on täysin käsittämätöntä. Vaihtoehto kaikista yksinkertaisin olisi ollut se, että soittaa alakerrasta ja sanoo, että tule alas. Hmm. Näin. Niinhän se oikeasti olisi pitänyt hoitaa. Joo. No, mutta tästä sut vietiin Vantaalle. Joo, mut vietiin Vantaa poliisivankilaa kuulusteluiden kautta. Ja mä olin 2 yötä siellä 3 päivää ensimmäisen kerran putkassa siinä. Olihan se pysäyttävä kokemus, niin toi Tikkurila poliisihotelli, niin on se aika karu paikka siinä. Mutta ei siinä se kummallisempaa, että mä oon kuitenkin 20 vuotta tehnyt tota huumeiden kanssa, niin aika monta sataa ihmistä itse vienyt siinä. Että eihän se tilanne ole heillekään mitenkään erilainen, mutta tota, oli aika pitkät tunnit siinä ja siitä se niin kuin ihan normi kuviolla, että kuviolla mikä tässä elämässä, niin kuin tuossa elämässä on, että ollaan kopissa, kunnes kuulustellaan. Ja tästä lähti tämä unettomuus sitten hetkestä. Joo, se lähti siitä ekasta yöstä. Se ei oikein liity mihinkään siitä, niin kuin erityiseen tapahtumaan. Joo, mä olin 2,5 vuotta tehnyt joka päivä töitä silleen ja työntänyt niin kuin pienillä unimäärillä jo pidemmän aikaa siitä. Siinä ei mitään niin kuin pysty erittelemään, että mikä sen aiheutti. Kokonaisuus sillä. Ja se on aika erikoista, kun alkaa ajatukset pyöriä ja sä et saa niitä katkaistua ollenkaan. Ne ei ollut sen kummallisempia, analysoi tilannetta ja pohti, mutta se sitten ei koskaan palautunut. 27 päivää ei kertaakaan edes minuutiksi unta. Se oli aika kova setti. Mä oon siis kuullut joskus semmoista, että 20 päivän unettomuuden jälkeen, saattaa nyt olla heittää nämä numerot jotenkin, mutta tietyn ajan unettomuuden jälkeen niin se rupeaa olemaan jo hengenvaarallista. On, siihen olisi kuollut. Mullakin se tilanne oli, että se ei hirveän pitkällä ollut siitä, että keho antaa periksi. Et mut pelasti puhtaasti se, että uskomattoman tiukka fysiikka, että mä oon koko elämäni treenannut ja mä olin vielä vetänyt niin kuin tohon syksyyn edellisestä kesästä niin kuin tosi kova treenin, että fysiikka oli tosi kova. Mm. Ja sydänhän siinä antaa periksi tai sitten saat aivoverenvuodon siinä. Ne on nämä, jotka tapahtuu tuossa, mutta kova fysiikka pelasti sen. Mä kävin vielä duunissa joka päivä siinä välissä. Aamu 8:00 duuni ja 4:00 himaan, ja kunnes sitten tuli se tavallaan se stoppi. Ja siitä lähti sitten käyntiin sellainen, niin kuin mulle ihan erilainen prosessi, josta ikinä ollut tiennyt yhtään mitään. Ja se on niin kuin silleen kuulostaa kornilta jälkikäteen ja ulkopuolisen korviin kuulostaa, että se oli kuitenkin ihan megamakea aika mulle sille. Joo, se on se, niin kuin kokemuksena, että tämähän meni niin kuin nämä yksittäiset tapahtumat, niin se esimerkiksi se vastaanotto, jonka mä sain silloin niin Auroran Enskalla vastaanotossa, niin oli mieshoitaja, otti vastaan, tunnin ajan puhutti siitä, ja se ammattimaisuus, mikä hänestä huoku, teki muun muassa sen sitten, että myöhemmin keväällä mä päätin hakea itse sairaanhoitajakoulutukseen. Ja muistan ne viimeiset sanat siitä, että kyllä me saadaan sut nukkumaan, ja kyllähän ne saimme. Mä olin viikon nukuinen sen jälkeen. Se oli niin kuin näitä yksittäisiä tapahtumia, kun ne ei tietenkään enää muista kaikkea, mutta on sellainen, että jännitti ihan jumalattomasti se koko tilanne tietysti, koska se oli uusi kaikin puolin, mutta saatettiin niin osastolle, niin mielialakeskuksen osastolle, missä hoidetaan unihäiriöitä. Ja annettiin sellainen kipollinen lääkkeitä, mitä en koskaan aikaisemmin ole
kuullutkaan niistä. Ja istuin tätä telkkarihuoneessa, funtsin, että eihän nämä toimi ollenkaan. Ja sitten seuraava muistikuva onkin viikon kuluttua sen jälkeen, mutta kyllä ne sai nukkumaan, mutta vaati sen hirveän duunin siitä. Ja siitä sitten lähti se elämä lähti käyntiin. Enhän mä silloin tiennyt, että mihin kaikkeen se johtaa ja mitä muuta vielä tulee onneksi. Eli tässä välissä, sen jälkeen kun sä olit sen viikonlopun, olit kopissa, sä palasit duuniin, teit normaalia duunia. Joo. Ja sitten sä päädyit tänne. Auroran, osastohoidolle Auroran sairaalaan. Ja mitä sitten? Mä olin 2 viikkoa hoidossa siellä ja tuli kotiutuspäivä koitti sitten sieltä. Ja siellä tietysti tutkinta pyöri taustalla koko ajan ja niin tuli kotiutuspäivä ja osaston lääkäri kysyi multa sitten, että no Mikael, että mitkä on sun tulevaisuuden näkymät? Niin mä vastasin sille, että varmaan tästä kun menen ulos, niin löydän itteni kopista. Eli mut otetaan kiinni. Sitten se oli, että eihän nyt noin voi, että ei sua nyt voi kuulustella, että sanoi, että näin tulee käymään. Että se nyt vaan on, että tämä peli on käynnissä ja peli menee tietyllä tavalla, että varmuudella löydän itteni kopista. No, hän kirjoittaa tästä todistuksen, että sua ei saa kuulustella. Sanoit, kirjoita vaan, mutta ei sitä huomioida missään vaiheessa. Ja lähdin kotiin. Sitten tein sellaisen pienen lomareissun siinä välittömästi, ajattelin, että tarvii vähän breikkiä. Mä olin sairaslomalla tietysti silloin, niin kävin viikon lomailemassa, tulin takaisin Suomeen ja sitten Runebergin päivänä yllättäen 5. päivä helmikuuta, niin sitten kutsuttiin kuulustelu ja se oli selkeä, että nyt sitten lähti isolla vasaralla aletaan hakkaamaan ja niin se oli niin sillä reissulla sit tutkinnanjohtaja esitti mut vangituksi. Rikosnimikkeet oli yllättäen niin muuttunut törkeiksi. Haettiin Espoon käräjäoikeudesta vangiksi ja meni kuin heilahtaen. Sehän on niin, että poliisi kun esittää vangiksi, niin poikkeuksetta Suomessa vangitaan, että olkoon sitten perusteita tai ei, mutta jouduin tutkintavangiksi. Ja olin 17 päivää, melkein, taisi olla 16 päivää Espoossa tutkintavankina sitten sillä reissulla. Ja KRP oli se, joka sua kuulusteli sinä aikana. Sä puhuit myöskin siitä, että sä jouduit silloin poikkeukselliseen niin kuin kovaan käsittelyyn tai näin. Joo. Mä voin kertoa tämän. Tämä oli sellainen, että ensinnäkin niin se koko tilanne koko ajan, että mut otettiin Jokiniemessä kiinni ja sitten se koko kuljetussiirto Espooseen oliko tietysti nyt pitää muistaa, että mä oon itse tein aktiivisesti sitä työtä. Me kuljeteltiin kiinni otettuja sieltä sun täältä. Niin sä tiedät, mikä on normaali. Mä tiedän, mikä on normaali. Että se on se, mikä on mun normaali elämä, poliisiduuni, niin mä tiedän kaiken siitä, että miten sen kuuluu mennä ja miten sen ei kuulu mennä. Niin minua sitten kuljetti 4 poliisia, virkapukuisia. Espoon poliisivankila tyhjennettiin ihmisistä, että kun mua liikuteltiin putkan ulkopuolelta ja suuntaan sun toiseen. Telkkariin niin sähköt sammutettiin kopista niin kello 12-0 välisenä aikana. Perusteena oli, että ei mulle voi laittaa viestejä. Ja koko ajan kello 12
12-08, ettei mulle voida laittaa teksti-TV kautta viestejä. Voit pohtia vähän, että miltä tämä oikeasti tuntuu, että se oli niin oikeasti niin kornia, että se jossain vaiheessa niin nauratti. Mutta sitten niin pohdin, että onko nämä oikeasti tosissaan? Että haloo, ne on poliisi. Ne oikeasti luuli, että siinä on niin kuin todella isot organisaatiot takana. No, onko Suomessa koskaan edes käynyt semmoista, että joku laittaisi teksti-TVn kautta? On varmaa, mutta sehän on ollut enemmän niin kuin 90-luvun juttu, että maikkarin teksti-TV kautta. Ja sehän on se, mistä puhutaan siitä, että linnaviestit, että omaiset laittaa, että tällaista. Mutta kuka mulle olisi laittanut viestiä? Nyt pitää niin kuin koko ajan muistaa mielessä kuitenkin, että ne oli näiden mielikuvitusta, mitä ne lähti tutkimaan. Nyt kuuden vuoden jälkeen kesällä, niin käteen jäi, niin kuin faktat on kuitenkin se, että sakko juttu. Ja sitten kuitenkin vyöritettiin, kun meillä ei oikeasti ikinä ole ollut. On ollut yksi tai kaksi ihmistä tuolla Pasilan poliisivankilassa, niin näitä kovia rikollisia, joille on jouduttu tällaisia erityistoimenpiteitä, koska ne on oikeasti tosi vaarallisia tyyppejä. Ja ne on sellaisessa ollut tilassa, että turvallisuuden takia on jouduttu tekemään, mutta ne on Suomen vaarallisimpia rosvoja. Ja mitä niille on jouduttu tekemään? Sille, että on ollut virkapukuisia siirtämässä kuulustelutiloja ja valvoi kuulustelut, mutta eihän me nyt koskaan aikaisemmin ollut eristetty koko poliisivankilaa muista ihmisistä. Se oli tavallaan niin surrealistinen se koko tapahtumaketju, että kun tietää, miten sen kuuluu mennä, ja sitten niin funtsi, että mitä ne oikeasti touhuaa. Niin, mutta se oli sellaista aikaa, että niin kuin mä sanoin tuossa aluksi, että taisi mielikuvituksella olla iso osa tuosta, ja sitten annettiin poliisipähkäily on maailman vaarallisin. Poliisin mielikuvitus, kun lähtee pyörimään, rakennetaan omassa päässä tiimissä joku mielikuva tapahtumaketjuista. Ja siinä on tosi herkkää, että mennään ihan perseelleen siinä, että ei tarvitse. Ja sitten lähtee mielikuvitus ohjaamaan tätä tapahtumaketjua. Se on maailman vaarallisin. Sitten on useassa koulutuksessa just sanottu, että poliisipäättely on vaarallinen. Onko sulla koskaan käynyt niin poliisina, että sä oot huomannut, että sun mielikuvitus on lähtenyt laukkaamaan niin, että sä oot joutunut pysäyttää itseäsi hetkeksi aikaa ja kääntyy ikään kuin takaisin katsoa faktoja? On. Nuorena poliisina, niin joskus järjestyspoliisissa, mutta ei niin kuin vuosikymmeniä enää sen jälkeen. Että se niin kuin vanha sanonta on se, että pysy faktoista, mitä sulla oikeasti on siinä. Mutta tämä joka tapauksessa, palataan tähän aiheeseen, niin se oli mulla se, että koko tutkinta-aika tai tutkintavankiaika oli sitä. Joo, eli sulta vietiin ikään kuin kaikki ne normaalit oikeudet, mitä sä esimerkiksi antaisit jollekin sun kuulusteltavalla, tai joku, kenet sä oot vanginnut. Joo. Tämä oli suoraa vastakohta siihen, mitä mä itse olen toiminut koko urani. Et, mulla on vuodesta 2002 niin sellainen prosentti, että mulle on kaikki mun kuulusteltavat on kertonut juttuunsa. Mm. Ja puhtaita kiistoja ei ole yhtään siitä. Ja se lähtee ihan puhtaasti siitä. Mä oon tästä ollut 4 vuotta poliisikoulussa kouluttamassa ja luennoimassa näistä asioista. Et tutkintavanki on sulle alisteisessa asemassa. Ja sun pitää lähtökohdiltaan tajuta se, että ihmisarvo on teissä molemmissa sama. Ja silloin, kun pakkokeinolaki on se kovin laki, mikä
millä voit puuttua ihmisen oikeuksiin. Tämä menee vähän eettisen puolelle, mutta tämä on tosi tärkeä juttu niin kuin tajuta se, että ihminen eristetään ulkomaailmasta. Tutkinnanjohtaja voi määrätä, että sä et saa pitää yhteyttä kehenkään muuhun kuin sun avustajaan. Niin silloin sulta viedään kaikki itsemääräämisoikeus. Ja no putkat, voin sanoa nyt kokemuksen, ne ei ole ihan maailman niin kuin herkullisimpia paikkoja olla. Niin mä itse pyrin tekemään mun kuulusteltaville olot mahdollisimman hyväksi. Sieltä, että olisi nämä fyysiset fasiliteetit mahdollisimman hyvät, että huolto toimii. Ja niin kuin tällainenkin yksinkertainen asia, mistä kaikki, jotka on ollut joskus putkassa, tietää, on, että kun se on betoniselli, jos tutkija ei anna sulle telkkaria, radioa, niin sä oot yksin siellä, täysin eristettynä. Ja sehän ei ole hyvä tilanne ollenkaan. Ja nämä on sellaisia, mistä niin kuin kokemattomat poliisit ja osaamattomat lähtee pelaamaan tällaisilla niin kuin itsestäänselvyyksiin, että et saa telkkaria, et ole puhunut juttuus, että et saa telkkaria. Päinvastoin, niin mä vannon, että hoidin nämä hommat paremmin kuin kukaan muu. Ihminen, tutkintavanki sai soittaa, pitää yhteyttä omaisiinsa, vaimoonsa tai kehen, niin kuin lähiomaisiin joka kerta niin paljon kuin vain niin kuin pystyi antaa sen. Ei ollut erillisiä tällaisia kerran viikossa, koska eihän se multa ole pois mitenkään siitä, että ja mun mielestä näin se kuuluu, se toimii tosi hyvin, eikä se ole. Ja sä et saanut siis pitää yhteyttä omaisiin? Joo, mä sain soittaa kerran tulevalle ex-vaimolleni. Okei. Siitä hän kävi kerran viikossa tapaamassa mua, valvotusti tietysti. Niin. Miten tämä homma eteni siitä? Tämä eteni sillä lailla, että toista vangitsemiskäsittely, eli kun vangitseminen pitää 2 viikon kuluttua käsitellä uudestaan, ja silloin pitää jo tuoda esille vähän enemmän sitä, että miksi pitäisi pitää toisen kerran, niin sitä ei sitten esitetty, ja mä vapauduin sieltä. Viimeisenä päivänä niin tehtiin sellainen, että mikä normaalisti tehdään heti kiinnioton yhteydessä, niin mulle tehtiin kotietsintä viimeisenä päivänä 2 viikon jälkeen, ja sehän ei niin kuin minkään oppikirjan mukaan mene niin kuin niin, koska kotietsinnättä tietysti, niin nehän pitää tehdä saman tien. Silleen, mutta mä vapaudun kotietsinnän kautta. Ja mä olin edelleen sairasloma. Mulla oli tämän tutkintavankeuden aikana pidätetty virasta, mutta sillä ei ollut merkitystä, koska mä olin sairaslomalla. Ja sillä kun vapauduin putkasta, niin en enää koskaan palannut omaan kotiini. Sillä, että mulla oli eroprosessi käynnissä, ja me muutettiin sillä jollakin aikavälillä muutettiin sitten yhteen tämän mun uuden kumppanin kanssa, joka oli myös poliisi. Siitä niin en koskaan enää palannut omaan kotiin, että mun niin kuin historia siihen kotiin päättyi kotietsinnälle, että sellainen tarina. Ja me hankittiin aika nopealla aikataululla yhteinen asunto, joka vaati täyden peruskorjauksen. Ostettiin yhteinen asunto, ja mä sitten sen lattiasta kattoo uusiksi sen kämpän siinä, että oli niin kuin tosi tiukka sellainen aika siinä, että oli niin kuin joutui puristaa joka päivä, että pääsee sänkyyn. No, myöhemmin ilmeni, että mä olin sairastunut vakava-asteiseen masennukseen siinä tämän unettomuuden seurauksena, joka aiheuttaa sitä
herkästi just sen, että sairastuu masennukseen. Ja mä puristin sen kuitenkin kahta listaa vaille valmiiksi, niin mä sanoin tälle mun silloiselle kumppanille, että nyt on pakko niin ottaa pikku breikki, että nyt ei ole hyvä. Ja, mikä silloin oli, mikä tuntui siltä? Masis. Oli ihan ei ollut fyysisesti. Ei, että ihan törkeä kova masennus. Ja sekin oli mulle ihan niin kuin uutta tavallaan, kun ei koskaan ollut tuollaista kokenut aikaisemmin. Jo se, että kyllähän mä tiesin, että se pikkuhiljaa hiipi sieltä, että nämä masennuksen oireet tuossa. Mutta mä puristin sen kämpään valmiiksi. Ja sitten olin yhteydessä, mulla oli Helsingin kaupungin avohoito, mielenterveyspuolen avohoito oli hoitokontakti, jonka kerran viikossa olin käynyt siellä. Soitin tälle mun kontaktille ja sanoin, että nyt on vähän tiukkaa jälleen kerran. Ja me oltiin silloin pari kuukautta kerran viikossa tavattu, niin hän sanoi, että hän järjestää, että käy osastohoidolla, niin yksi jakso siitä. Ja menin uudestaan Auroralle samalle osastolle ja olen 3 viikkoa siellä. Siinä aikana niin se on se, mistä mä oon jo aikaisemmin puhunut, niin kaikille sanoin, että se oli tosi makea aika. Tavallaan niin kuin siinä synkkyydessä siellä oli niin mahtavia juttuja ja oli makeita tyyppejä. Ja se tavallaan sellainen, että poliisissa... Makeita tyyppejä. Siis potilaina ja henkilökunnassa tietysti. Mutta se tavallaan se, sellainen kupla, poliisi jää herkästi sellaiseen pollarikuplaan, että ei näe niin kuin maailmaa enää yhtään laajemmalta. Sitten tavallaan niin kuin tiputetaan ihan toiseen äärilaitaan, mutta siellä oli sellaisia oikein helmiä, jotka kun asiat johtaa aina toiseen, niin mä jossain vaiheessa funtsin silleen, että hiffasin, että tämä pollari uraha alkaa olemaan siinä, että ei voi olla niin, että sua vedetään lekalla päähän ihan satasella, että se vauhti oli niin hullu koko ajan siinä, että tietysti tajusin, että ei voi olla sellaista happy endingiä tässä, niin että mun on pakko alkaa niin kuin tekemään jotain. Että mun koko tavallaan se työ minä oli jo niin kuin tuhoutunut siinä, että jotain on pakko saada, uusi ammatti tai jotain. Niin sillä synkimmällä hetkellä tavallaan, että niin funtsi, että ei, jos mä alkaisin tekemään, niin kuin kouluttautuisin sairaanhoitajaksi. Että se olisi makea duuni. Ja mä olin 3 viikkoa siellä, kotiudun ja muutama päivä kotiutumisen jälkeen oli pääsykokeetsa niin tähän sairaanhoito-opiskeluun. Ja pääsin sisään sinne ja aloitin sitten syksyllä 2014 elokuun lopussa opiskelemaan uutta ammattia. Ja kaikki nämä, sekin oli, niin kuin, se oli sellainen tavallaan lottovoitto, että kun se on monta kymmentä vuotta, että on opiskellut itse, niin aloittaa tavallaan ihan joku uusi juttu, ihan uusia ihmisiä. Kääntää uuden, joo, kokonaan uuden lehden, joo, elämässä. Joo, ja se on tollaisessa, että tavallaan kun se tilanne oli sellainen monta vuotta niin kuin prosessi alusta, että ootko myrskyssä, että aallot iskee päälle. Jos sä lähdet taistelemaan vastaan siinä vaiheessa, niin sä hukut, koska aallothan vie sut. Et oli pakko niin kuin vaan antaa aaltojen viedä tuossa. Mutta se oli kuitenkin sellainen, niin kuin koko ajan oli tähtäin johonkin uuteen ja tulevaisuuteen, koska ne tunteet siitä, että mä olin analysoinut sen tilanteen jo aikoja sitten, että oli aika selvillä, että mitä tulee tapahtumaan, miten tämä niin kuin keissi pyörii, lehdistö rummuttaa niin kuin megalomaanisesti shaisseja päälle siinä, ja siinä on niin kuin kadonnut se puhdas fakta jo aikoja sitten, että se menee tietyllä kaavalla. Ne oli pakko pitää niin kuin katse koko ajan tiukkaa eteenpäin. Varmasti se menee niin, että kun sairastuu tuolla tavalla tosi
tosi syvästi masennukseen, niin se ainoa ikään kuin toivo on se, että sä pidät sen fokuksen eteenpäin. Joo. Voisi kuvitella. On. Se mulla missään vaiheessa ei tullut sellaista ajatusta, että se olisi niin kuin pysyvä juttu siinä, että mä en missään vaiheessa pelännyt esimerkiksi sitä koko tilannetta, vaikka se oli niin kuin ennen kokematon itselle kaikin puolin. Ei mulla ketään tuttava piiristäkään ole kokenut sitä samaa, se oli sellainen niin kuin vahva tunne koko ajan, että tämä on niin kuin jonkin aikaa, tätä nyt vaan kestetään, että kun se mun kulminaatiopiste oli se, että oli valmis riistämään itseäsi hengen, niin kaikki sen jälkeen oli parempaa. Mm. Ja se niin kuin aktiivisesti koko ajan teki töitä, vaikka ei voinut hyvin, vaikka oli kaiken maailman asioita, niin se fokus oli koko ajan eteenpäin. Tämä on sellainen, millä mä oon toiminut koko elämäni. Niin aikoinaan kilpapyöräilijänä, niin kun mä halusin kilpapyöräilijäksi, vaikka niin pyöräilijät ei ole 2 metriä pitkiä ikinä, niin mä tein kaiken sen eteen. Se ei tarkoita mitään muuta kuin, että sä sitoudut ja niin kuin sulla on tavoite, sä chiigaat eteenpäin ja teet sen eteen kaiken tarvittavan. Niin tämä oli niin kuin sama filosofia siinä. Mä en siinä vaiheessa vielä tiennyt, että tämä oli vasta alkusoittoa. Niin sitten lähti vasta oikeasti sit ne niin elämän isot asiat. Joo, tähän moinkin, tai tulossa tähän asiaan, että kun sä puhuit näistä aalloista, että aalto toisensa jälkeen oli hakannut sua päähän, niin tämä kovin ja isoin aalto tuli vasta tämän jälkeen. Eli syksyllä 2014, niin sun silloinen puoliso, niin hänellä todettiin rintasyöpä. Joo. Me oltiin asuttu 3 kuukautta yhdessä ja yhtenä iltana ennen nukkumaan menoa, niin tämä mun avopuoliso kysyi multa, että Mibi, joka oli mun poliisikutsuma nimi, tuus kokeilemaan, että hänellä on joku patti kainalossa. Ja se tunne, kun mä kuulin sen, olet ei saatana, ei kai. Ja oli. Se oli sen pahimman mukaan. Eli hänen todettiin, se meni tosi nopeasti, että 2 päivää patin löytymisen jälkeen niin todettiin rintasyöpä. Ja se sitten myöhemmin osoittautui siihen, että se oli levinnyt ja levinnyttä rintasyöpää ei pystytä hoitaa edelleen. Se oli vielä sellaista sorttia, että hoitoennuste oli surkea. Yli 90% kyseisen niin rintasyövän sairastaneista kuolee ennen 3 vuotta diagnoosista. Ja tästä lähti sitten niin kuin täysin erillinen asia käyntiin. Ja tämä on sellainen, niin kuin, mä en niin kuin oikeasti vieläkään oikein ole tajunnut sitä kokonaisuutta, että joka suunnasta. Mä juoksin kuulusteluissa harva se viikko, mut kopitettiin vielä kerran sen jälkeen, että niin pientä risahdusta ei tutkinnassa käynyt, että mä en olisi löytänyt itteni kopista siihen. Ja koko ajan kotona käytiin sit jotain vielä suurempaan. Ihminen käy taistelu on väärä sana täysin tästä, koska syöpähoidot on tosi raskaita kaikille, jotka on. Se on koko perheen sairaus. Mutta se oli jos olisi tiennyt sen joulukuussa silloin 2013, niin olisi ollut, että kuinka paljon oikeasti maailmaa mahtuu niin kuin
negatiivisia tapahtumia. Mm. Ja sitä ei, niin kuin, se antoi sitten perspektiivin taas omille pienille ongelmille. Nehän muuttui heti, että tämä on ihan toissijainen juttu siinä. Että ne kaikki niin kuin, kaikki tällaiset, että sinulle rakas ihminen pelkää kuolemaa yöllä. Siitä ei halua kuolla. Mm. Ja sitten sä niin kuin siinä sivussa, että käytössä seuraavana päivänä on joku kutsuttu kuulustelu, että on joku iso teema, niin kuin tosi vakava sulle. Ei ne oikeasti ole siinä. Et mullahan koko ajan, niin kuin, se mikä mulla teki ton jutun niin kuin omasta puolestani helpoksi, ei mulla oikeasti ollut, koska mä oon koko ajan tiennyt, mitä olen tehnyt, mitä en ole tehnyt. Mm. Et mulla ei ollut sellaista missään vaiheessa tarvinnut pelätä, että jos se ja se selviää. Ei ollut sellaista. Niin on helppoa mennä siitä, että joo, poliisi saa kuulustelussa kysyä mitä vaan, mutta ei siellä ole. Mä edelleenkin, mä oon aina sanonut siitä niin kuin alusta lähtien sanonut, että se, mitä mä joskus on pollarina tehnyt, niin pienillä sakoilla pystyy kuittaamaan sen. Mutta niin se helpotti sitä tilannetta. Mutta sitten ei kukaan ole valmistautunut siihen, että niin syöpädiagnoosi ja sitten niin nämä kaikki syöpähoidot, ne on tosi tiukkoja siinä. No tämä kumminkin johti siihen, että sun puoliso sitten menehtyi tähän syöpään. Joo. Kauan, tai en mä tiedä, onko se väliä, että kauan siinä meni, mutta ilmeisesti aika nopeasti se. 3,5 vuotta. 3,5 vuotta. Sehän syöpä etenee tietyllä tavalla ja se oli hyviä hetkiä, paljon hyviä hetkiä, mutta oli paljon huonojakin niitä huonoja hetkiä. Mutta me pyrittiin koko ajan elämään mahdollisimman normaalia perhe-elämää. Niin hänellä oli, tai on, pieni poika. Mm. Ja elettiin normaalia perhe-elämää. Mä kävin opiskelemassa siinä sivussa. Hän kävi syöpähoidossa. Hän oli töissä tosi paljon, pyrki olemaan mahdollisimman paljon. Me yritettiin elää ihan normaalia perhe-elämää siinä ja onnistuttiinkin tosi hyvin. Ainoa vaan on se, että kun sitä tautia ei pystynyt parantamaan. Mm. Ja tämä koko loppu, vaikka sen tietää alusta lähtien, että sitä ei pysty parantamaan ja se johtaa kuolemaan, niin sen ymmärtämisessä, sit, kun se tulee se hetki, että ihminen menehtyy, niin meni tosi, tosi kauan. Et mulla kesti varmaan yli vuoden, että tavallaan tuli ne tunteet pintaan, mitkä olisi, niin mä en tiedä miksi kesti niin kauan. Se ajoittui siihen, niin aikoihin siihen, että hovioikeuskäsittely oli meneillään niin kuin tässä mun rikosasiassa, ja se oli niin kuin kääntynyt oikealle jalalle jo, että oli tosi hyvä tunne siitä hovioikeuskäsittelystä, ja sitten tuli kuitenkin tämä totaalipysähtyminen. Ne on oikeasti sellaisia asioita, niitä ei koskaan voi verrata toisiinsa sitten, että omat, niin kuin mä sanoin, että koko tämän prosessin aikana, sen syövän löytymisen jälkeen, omat pienet ongelmat, niin ne ei ihan hirveän suuria ollut. No ei. Monestihan se menee niin, että ihminen tekee tavallaan omista pienistäkin ongelmista. Tai on olemassa semmoinen sanonta, että silloin kun oikeasti suuria ongelmia, tai elämässä ei ole suuria ongelmia, niin silloin ruvetaan tekemään pienistäkin ongelmista isoja ongelmia. Joo, mutta tämäkin on sellainen asia, että tietysti sen myötä, että mä 2017 tulin julkisuuteen sille omasta halusta, että näyttää, että tällainen tyyppi olen. Että
kirjoitetaan paljon paskaa, jolla ei ole, niin josta mä en itseäni tunnista, niin kai sit pitää tulla näyttää naamansa, että mikä tyyppi on. Niin, mutta se, mä oon puhunut sen niin kuin monelle ihmiselle, jotka tulee niin kuin kannustamaan ja juttelemaan tästä, että ei voi verrata kärsimystä koskaan toiseen, koska se on subjektiivinen käsitys, että jollakin ihmisellä voi elämä romahtaa avioeroon, eikä koskaan palaudu siitä. Tai jollakin sä ajat tuossa kaupan parkkipaikalla peltikolarin, niin siitä lähtee niin kuin tavallaan elämä syöksyy. Niitä ei koskaan voi verrata toisiinsa. Että se on täysin niin kuin sun omassa päässä ja sydämessä nämä tunteet, että joo, mä oon monta kertaa kanssa tästä sanonut, että en mä tätä toivoisi kellekään, niin kuin samaa tätä rumpaa kellekään, mutta kyllä mä oon niin kuin satavarma siitä, että mun tuntemista ihmisistä, niin valitettavasti mä oon se, joka on kestänyt tämän kaikista parhaiten. En mä tätä olisi halunnut, ja missään nimessä en haluaisi tätä jatkaa, mutta tiukilla on ollut, mutta tästä jää henkiin. Niin, ja ehkä parempi, että sut on valittu kestämään tämä, kuin joku muu, joka ei välttämättä kestäisi sitä. Niin, että sekin on, mä en ole ikinä oikein syyllistynyt siihen, että mä lähtisin voivottelemaan tätä tilannetta. On, maailmassa on paljon kovia kohtaloita. Ei tässä mitään. Että mä sanon koko ajan, olen sanonut kaikille ja sanon sen nyt, että huomenna on se tärkein päivä. Tänään mä niillä päätöksillä, mitä mä tänään teen, mä voin vaikuttaa huomiseen päivään. Näin se on, ja se on ollut niin kuin koko ajan niin kuin kirkkaana mielessä, että niin kuin tämä on päättyy joskus. Ja jos tämä nyt kestää X määrän aikaa. Mutta jonain päivänä se päättyy. Päättyy. Ja jos mennään takaisin tuohon Aarnio-keissiin, niin sä sait ensiksi tuomion käräjäoikeudesta, eikö vaan? Joo, mä sain Suomen ennätyksen virkarikoksista. 3,5 vuotta ehdotonta, ei määrätty vangittavaksi, joka on siis poikkeuksellista. Et yleensä jos saa yli 2 vuoden tuomion käräjäoikeudessa, määrätään heti vangittavaksi. Ja se tuomio oli täysin pähkähullu. Siinä ei ollut päätä eikä häntää. Ja silloin, anteeksi, että niin, taas keskeytän, mutta sä sait tuomion mistä? Törkeistä virkarikoksista, muistaakseni 5 kappaletta. Ja mitkä nämä oli? Ne oli tähän anonymisaattoriin liittyvää kolme tapahtumaa. Ja sitten oli joku lavastusjuttu ja Kuopion joku haara. Eli ne meni syytteen mukaisesti. Se, mitä syytteessä oli kirjoitettu, niin sen mukaan mut tuomittiin. Eli kaikki meni periaatteessa? Kaikki meni läpi ja vähän lisää. Ja lyötiin niin kuin oikein isolla rummulla tuomiota. Ja sitten myöhemmin hovioikeudessa niin nämä kumottiin nämä tuomiot. Joo. Tai ainakin aleni. Joo. Eli tämä missään vaiheessa mun prosessia, niin kuin on väitetty, että mä olisin ollut tietoinen Aarnion rikoksista ja on auttanut häntä näissä niin kuin käräoikeusvaiheessa. Käräoikeus totesikin tuomiossa, että näin on ollut. Sitä ei kyllä tosin missään vaiheessa kukaan edes osoittanut siellä. Eli käräjäoikeus totesi, että sä oot avustanut Aarniota rikoksissa. Eli syytteen mukaan niin siitä. Ja hovioikeudessa sitten hovioikeus yli vuoden pohdinnalla. Hovioikeutta käytiin vuosi. Ja hovioikeus käytti yli vuoden aikaa siinä. Ne kävi läpi koko materiaalin, kaikki osoitetut. Ja ne kirjoitti sitten tuomiossaan puhtaasti sen,
että kukaan muu ei ole tiennyt tästä epäilystä Aarnion rikoksista mitään. Joo, eli heidän mukaan, niin sä olit mukana tässä rikosvyyhdissä. Niin käräjäoikeuden. Niin käräjäoikeuden mukaan, ja sä avustit Jari Aarniota tuomaan maahanhuumeen. Ei, nyt meni täysin väärin. Mä en ole koskaan liittynyt. Kukaan ei ole koskaan epäillyt, että olisin liittynyt mitenkään huumausainekauppaan. Ei, nämä oli tämä virkarikos pelkästään. Okei. Okay. Se ja... on niin kuin tosi tarkkaan. Sellaista ei ole sanallakaan kukaan. Se ei ole ollut se epäily. Että virkarikoksia, että olen avustanut peittelemään näitä Aarnion epäiltyjä rikoksia. Okei. Okay. Siis no hyvä, että tämä tuli esiin, koska monestihan, niin kun, jos ajatellaan, kun lehdistössä puhutaan, että sä oot ollut Jari Aarnion oikea käsi, niin automaattisestihan sitä maallikko ajattelee, että toi on se, joka on ollut mukana niissä tynnyrijutuissa tuomassa niitä Suomeen. Niin, hyvä, että tämä selvisi tässä. Eli siihen ei koskaan ollut syytöksiä. Eikä väitettäkään. No, sun väitteet liittyy virkarikoksiin, eli sä oot tehnyt henkilöhakuja. Joo. Tai siis... Rekisterikyselyitä. Ja mun ymmärtääkseni sä olit se, joka vastasi rekisterikyselyistä huumausaineyksikössä. Joo, se oli mun työ. Niin. Puhtaasti. Se... Ja nyt, anteeksi kun mä en ymmärrä, mutta onko siis näin, että jokainen poliisi ei pääse niihin tietoihin käsiksi, mihin sä siellä pääsit? Ei missään nimessä, se on hyvin rajattu piiri. Helsingin huumerikosyksikössä niin mulla oli ne laajimmat oikeudet. Mä pääsin kaikkiin rekistereihin, mitä vaan voi olla. Plus, että mulla on niin laaja kansainvälinen kontakti, niin yhdellä puhelinsoitolla, niin melkein mistä tahansa eurooppalaisesta maasta pystyn hankkimaan tarvittavan tiedon ihan minuuteissa. Eli mitkä nämä on nämä niin kuin tiedot, mihin sä pääset käsiksi, mihin niin kuin rivipoliisi ei pääse käsiksi? No esimerkiksi ollaan puhuttu tästä EPRI-rekisteristä. Mistä? EPRI-rekisteristä, joo, joka on ollut julkisuudessa. Täällä epätyörekisteri, vihjerekisteri. Sitten oli paljon muita tällaisia salaisia rekistereitä, niin, joita ei julkisuudessa olla käsitelty, mutta sanotaan näin, että sellaista rekisteriä ei Suomessa ollut, poliisirekisteriä, mihin mä en olisi päässyt. Ja mä olin ainoa, joka pääsi myös niin 247 ihan mistä tahansa niin huumeyksikössä. Eli mulle oli keskitetty kaikki tiedustelutiedon hankkiminen, myös vapaa-päivillä, jouluaattona ja syntymäpäivillä, ulkomaanreissulla, ihan koska tahansa. Eli sun duuni oli tehdä sitä. Joo. Ja mun mielestä se on hyvä yhdessä lehtiartikkelista, en mä muista, että oliko se lehtiartikkeli, mutta joku oli sanonut, että se mitä sä teit työkseen on vähän niin kuin pankissa, jos pankin johtaja pyytää alaistaan tekemään taustatsekkauksen jostain yrityksestä, niin tämä alainenhan tekee sen. Se ei kyseenalaista sitä pankinjohtajaa, että miksi sanot mulle tämmöisen. Ja ymmärtääkseni tämä myöskin oli sun kohdalla tämä juttu, että jos Jari Aarnio soitti sulle, että hei, tee Arttu Nymanista pieni taustakatsominen, niin sä teet sen. Mm. Ja sit sä soitat sille takaisin, että joo, että Arttu Nyman käyttää tämän ja tämän verran aikaa pornon katseluun viikossa. Nyt... Hovioikeuden tuomio on se, millä mennään nyt, koska se on teon kuvauksiltaan lainvoimainen. Mm. Eli nämä asiat, joista mut tuomittiin, että mä Jari Aarnion käskystä olen tehnyt rekisterikyselyitä ja sitten tämä anonymisaattorin kehittäminen, ne on mun töitä ollut. Ne kuuluu mun toimeenkuvaan. Ja oikeasti, että jos... Pitää muistaa, että Jari Aarnio oli Suomen kovin tutkinnanjohtaja, päällikkö, huumerikosyksikön päällikkö ja kovin jätkä sillä. Jos hän soittaa mulle tai laittaa viestiä mulle, että tsekkaa Arttu Nymanni, niin
pitäisikö mun kysyä häneltä, onko sulla virkaperusteita, niin kysyä tätä, tai miksi kysyä, ei huumerikostutkinta ole kuin jotain kuoripoikahommia, että aletaan kyselee päälliköltä perusteet. Mä olisin saanut kenkää sieltä. Joo, eikä siis, en mäkään kysele mun esimieheltä, että jos esimies sanoo, että murrat toi ovi, niin en mä kysy siltä, että mikä sun perustelu tähän murtamiseen no, on, vaan se on mun duuni murtaa se ovi sitten niin, ja mennä sisään. Niin poliisimaailma on niin kuin se, silleen simppeli, että esimiehen käskyjä noudatetaan. Ja kun nämä käskyt on sellaisia, joita tulee niin kuin vuodessa satoja, että ne ei ollut mitenkään poikkeavia missään, ne oli normiduunia. Että se sitten, että 6 vuotta vatvotaan niitä ja revitään, niin se on niin kuin ihan diiba-daaba ja önnönnö nämä, mitä lehdet kirjoittelee, että pollari on tota esimiesvirasto ja siellä päälliköt antaa käskyä. Ja siis sehän perustuu siihen, että sehän on hierarkinen systeemi, mikä on rakentunut, se ei ole puolisotilaallinen, mutta kumminkin niin, sen tyyppinen no. Että siellä ei erikseen tehdä niin kuin musta nyt tuntuu, että mä teen näin, vaan se on niin kuin, ei, se tehdään niin kuin sua käsketään. Vastuukysymykset niin kuin poliisitoiminnassa on tosi selkeät. Mm. Esimiehet vastaa ja valvoo. Ja nyt niin kuin jälkikäteen, nämä on vähän niin kuin sellaisia, jokainen poliisi, joka on joutunut käyttämään virka-asetta työssään, niin tietää, että miltä se tuntuu, kun niitä sitten vuosikaudet perataan sen sekunnin murto-osan päätöksen, että sä ammuit jotakin niin kuin vaarallista kohdetta, niin se sitten perataan jossain oikeusasteissa, ja kyseenalaistetaan se päätös sille. Ne on sekunnin murto-osa päätöksiä, mutta poliisi on kuitenkin se meidän yhteiskunnassa, jonka tehtävä on torjua. Tehdä se päätös. Niin, se kuuluu poliisin tehtävään. Että niin kuin prosessit on pitkiä, niin ne on raastavia näille tyypeille, jotka on tehnyt silloin parhaansa kykynsä ja koulutuksensa mukaan sen päätöksen. Ja musta tuntuu, niin kuin nyt tietysti jälkikäteen ymmärtää vielä paremmin, että jos 2-3 vuotta käydään ennen kuin ne päätökset tulee, että ne on pitkiä aikoja. No, siitä, että ihminen tekee duuniansa. Jos mennään tähän anonymisaattoriin, niin kerro mulle, mikä se on ja mitä sillä tehdään. Niin, tämä on sellainen, joka on niin kuin julkisuudessa keskusteltu tuotu esille. Se on sellainen tekninen laite, josta normaali ihminen ei tiedä yhtään mitään. Mutta tiedustelumaailmassa niin tämä on ollut yleisesti käytössä jo yli 10 vuotta sitten niin ulkomailla. Eli tämä on sellainen laite, joka suojaa tiedottajatoimintaa. Eli kun jos sinä ja minä viestitellään, soitellaan keskenämme, niin sehän on reaaliaikaisesti haettavissa ja jälkikäteen haettavissa, että Arttu ja Mikael soittelee keskenään. Mm. Ja tiedottajatoiminnassa niin se vaitiolo ja salaus. Tiedottajatoiminta on poliisin salaisinta toimintaa. Mä oon tehnyt sitä koko urani. Ja se on maailmalla hyvin suojattua toimintaa. Me Suomessa oli aika amatöörimäistä tämä tiedottajatoiminta, niin kuin tämän tiedottajatoiminnan suojaaminen. Niin mun tehtävä oli suojata tiedottajatoimintaa niin, että jos sä olisit mun poliisin tiedottaja, niin pyritään suojelemaan, että se ei tule kellekään tietoon se, että sä oot tiedottaja. Koska se aiheuttaa sulle hengenvaaran. Hmm. Ja meillä on tosi paljon Suomessakin näitä tapauksia, että missä joku ihminen epäilää vasikaksi, niin se on ammuttu, tapettu. Hmm. Ja tämä on se, mihin pitää poliisin, se on poliisin vastuulla suojella sitä. Niin tämä anonymisaattori on laite,
jolla katkaistaan se tavallaan se suora yhteys, että ei ole enää haittaa. Kukaan ei pysty, kukaan ei pysty sanoa, että mä olen soittanut sulle, vaan se kiertää sen laitteen kautta ja se katkaisee sen yhteyden. Se on tosi simppeli laite, mutta se suojelee sua kaikelta pahalta. Näin. Ja tämä oli se, mistä sä sait tämän laitteen testaamisesta, sä sait sitten. Joo. Tuomio. Ja siis mä sain niin kuin tähän laitteen, että kun tämä on, toimii kuin puhelinkoe, niin sen testaaminen oikeassa elämässä niin vaatii, että se näkyy niin kuin televalvontalupina se, että miten se niin kuin toimii, että toimiiko se laite, katkaiseeko se sun ja mun välisen yhteyden ihan oikeasti. Oikeasti. Niin siinä yhteydessä hovioikeus katsoi, että on väärin perustein haettu televalvontaluvat 3 kertaa tämän laitteen testaamiseen siitä, mutta ne katsoi myös siinä, että sillä ei ole pyritty aiheuttaa kenellekään mitään vahinkoa, vaan se on ollut poliisin testitoimintaa, joka siis kuului mun tehtäviin, että yksi tehtävä oli se, että mä seurantalaitteita esimerkiksi, niin selvitin, että toimiiko ne kunnolla, ja sitten kehitin niitä yhdessä meidän laitetuottajan kanssa. Et se on osa, joka on ollut mun duunia, silleen kehittää tiedottajatoiminnan teknistä suojausta, joka Suomessa on ollut lapsen siihen kengissä. Aika ihan lapsen kengissä. Entä nämä oli siis nämä asiat, joo. Nämä kaksi asiaa, mistä sait? Nämä kaksi, rekisterikyselyt ja sitten anonymisaattorin testaaminen. Tuliko mistään muusta? Ei. Ei. Kaikki muut syytteet hylättiin kaikilta osin. Ja tässä muutenkin mut tuomittiin 60 päiväsakkoa, joka katsottiin kärsityksi jo. Ja asianajakulut, mut määrättiin käräjäoikeudessa maksamaan omat asianajokuluni. Kuluni, että siellä annettiin niin kuin maksimaalinen, niin paljon kuin ikinä pystyy antaa, mutta hovioikeus määräsi valtion maksettavaksi senkin. Joo, ja se ei varmaan mikään pikkusumma ole. No se yli 200 000 pitkälti plus korot, että sehän olisi tehnyt sen asia, niin kuin, kun on kyse tällaisesta niin kuin megalomaanisesta keissistä, niin ne asianajakulut on ihan uskomattoman suuret. Vaikka mun suurimmat kustannukset tuli puhtaasti sellaisista, että 95% kaikista mun kuulusteluista ja kuulemisista oikeus liittyi täysin Jari Aarnioon. Joka ei liittynyt niin, rikokseen joka ja sitten mun oma kokonaisuus on ollut niin kuin mikroskooppisemmin, mutta tässä ajettiin niin kuin voimakkaalla julkisuuskampanjalla, joka nyt myöhemmin niin toimittajat on itse kertonut, että ne on koordinoinut tämän julkisuuskampanjan tutkinnan kautta, joka on oikeasti eettisesti vähän huono juttu, niin haettiin sellaista megalomaanista paskavyöryä siihen, niin siinä, niin kuin mä olisin koko ajan sanonut, että siinä herkästi hukkuu ne faktat. Entä sä sait kumminkin kenkää Helsingin rikospoliisista, Helsingin poliisilaitokselta. Niin mitkä oli ne perustelut sille? Ne perusteluna käytettiin niin sitä, että mä olen epäluotettava. Joo, sen ja työnantaja katsoi, että mä olen epäluotettava ja et jotkut näistä asioista, mitä sä olet puhunut oikeudessa, niin ne... Ei, se oli yksi osa, mutta ne kahta eri perustetta, että olen epäluotettava, koska olen käräoikeudelle antanut vääriä tietoja. No, ja mitkä nämä väärät tietoja? Ne olivat anonymisaattorin. Ja sitten oli toinen käytti tällaista... termiä, että hovioikeus ei ole katsonut, että mä olen puhunut totta liittyen Jari Aarnioon. Mutta tämähän oli sellaista osa suurta
poliisiteatteri. Sehän on ilmiselvää. Se on niin kuin alusta lähtien ollut, että jos 6 vuotta sä olet tavallaan niin kuin poliisin, niin kuin rosvo poliisin silmissä ja sua kengitään oikein niin kuin urakalla päähän, niin vaikka hovioikeus sitten tuomiossaan katso kokonaisarvostelun mukaisesti, että ei ole perusteita viraltapanolta, niin Helsingin laitoshan sitten antoi kenkää. Ja sillä ei niin suurta, nehän teki sen vielä silleen suureleisesti, että ne odotti, että mä olin vuosilomalla ulkomailla, ja ne antoi sitten lehdistön kautta ja lehdistötiedotteena sen tiedoksi sitten. Varmisti sen, että en pääse kommentoimaan sitä mitenkään siihen, ja näinhän ei koskaan aikaisemmin ole. No nyt sulla on tässä mahdollisuus kommentoida, niin mitä sä kommentoisit näitä kenkiä? Sanon, että mä oon sanonut sen muutenkin, että aina pitää löytää jostain työntekijästä syyllinen. Eiköhän se ole niin, että vastuuhenkilöt niin istuu Helsingin hovioikeudessa, kun käsitellään tätä valvonta-asiaa jossain vaiheessa sitten. Että siellähän on syytteessä poliisin ylinjohto ja Helsingin poliisilaitoksen ylinjohto siitä, että tiedottajatoimintaa ei ole mitenkään valvottu. Nehän tosin palas poliisihallituksen päätöksellä niin kuin se käräoikeuden vapauttavan tuomion jälkeen niin seuraavana aamuna duuniin. Ja nythän meillä on tilanne se, että kukaan ei ole valvonut ketään. Ja sehän ei oikeasti ole niin. Poliisin toimintaa pitää valvoa. Ja jos annetaan paljon valtuuksia, niin jonkun pitää niitä valvoa. Ja tämähän on niin kuin oikeasti ihan surkuhupainassa tilanne, niin kuin missä maassa me oikeasti eletään. Että kirjoitetaan, että olisi pitänyt valvoa, kukaan ei ole valvonut ja kukaan ei oikeastaan tiennyt enää, että mitä piti tehdä. Mutta se nyt on selvä, että ylijohto tai Helsingin poliisilaitoksen johtohan ei ole valvonut. Niin, ja jos ajatellaan näin, että tämä on niinku byrokratian luvattu maa, Byroslavia, niin jos me ajatellaan sitä, että jokainen lippulappu täytetään, jos sä haluat alkoholiluvat tai jos sä haluat laittaa terassin pystyyn sun kapakkas ulkopuolelle, mutta sitten löytyykin tämmöinen, että kukaan ei ole valvonut tämmöistä. Toimintaa. Mä oon ollut vähän kriittinen tuossa julkisuudessa, nyt kun kesäkuussa poliisi sai oikeuden tähän verkkotiedusteluun, niin siihen rakennettiin sellainen valvontaviranomainen sivuun, jonka tehtäviin kuuluu. Mä luin sen lain tosi tarkkaan ja nämä toimenkuvat siitä. Tilanne on ihan sama kuin joskus aikoinaan, kun poliisi sai telekuunteluoikeudet. Niin ne on poliisin salaisia pakkokeinoja, että nyt vaan on se tilanne, niin kuin tämän verkkotiedustelun kautta on niin, että oikeasti kukaan ei tule sitä valvomaan, mitä siellä tehdään. Ja se tilanne on vähän niin kuin huono siinä, että meillä on 2 suurta ongelmaa tässä mun mielestä tässä poliisin valvonnassa. On se, että meillä on täysin poikkeuksellinen tämä tilanne, että Suomi, niin kuin muihin Euroopan maihin, että poliisi tutkii poliisin rikoksia. Että jos mä poliisina teen rikoksen, niin sit ehkä mun kaveri tuolla Vantaalla tutkii sen. Mm. Ja siihen väliin on laitettu tämä valtakunnan syyttäjän virasto, joka johtaa poliisirikostutkintaa. Ja tämä systeemi on huono. Se mahdollistaa sellaiset sumplimiset, jotka ei kuulu niin kuin länsimaisiin yhteiskuntoon ollenkaan. Koska nythän tämä tilanne, niin kuin mun osalta, mä käytän omat juttua, niin tuossa esimerkkinä siinä, että ne tyypit, jotka johti tutkintaa mua vastaan, päätti, mitä mulle tehdään, on mun vanhoja duunikavereita. Ja voit funtsia vaan, että jos tai kun siellä oli hieman vanhoja kaunoja, että käännetään, muuttaako se sen objektiivisuuden, että pystyykö ne puolueettomasti käsittelemään mun asioita. Nämähän on ihan samoja niin ongelmia on sit siinä,
Onko nämä vanhat kaunot, niin kun, mistä sä puhut, niin on ne niihin liittyviä, kun on kirjoiteltu, että huumepoliisin ja KRP:n välillä on. No sehän, niin tämä on se vanha niin kovasti lähdettiin kiistelemään sitä tilannetta, mikä Suomessa, kaikki on tiennyt sen. Huumerikosyksikkö ja Vantaan KRP on ollut riidoissa perustamisesta lähtien. Huumerikosyksikkö muistaakseni 69 perustettiin ja KRP 70-luvun alussa. Niin se ollut mistä tämä riita on? Se skisma on ollut siellä koko ajan, niin vuosikaudet, vuosikymmenet. Ja se on ollut, niin kuin, mulla on se käsitys, että se liittyy näinkin naurettaviin juttuihin, että koska yksiköt on ollut suurin piirtein samankokoisia. Ja Helsingin huumerikosyksikkö on se, joka paukkasi vuosikymmenet Suomen kovimmat jutut. Ja sitten tuolla KRP:ssä taas se toiminta on ollut täysin erilainen. Mä tiedän sen, kun mä itse olin duunissa siellä, että yksi tai kaksi juttua silloin tällöin niin kuin vuodessa. Ja sitten tämä lähtee niin kuin sellaiselle kinastelu juupaseipas linjalle, että ei tehdä sitä tätä tota. Toinen ei ymmärrä, että niin kuin toimintakulttuurit on ollut niin täysin erilaisia. Että se on selkeää, että jos huumerikosyksikössä paukataan niin kuin isoja takavarikoita vaikka 10 vuodessa, ja toisessa paikassa saadaan, niin kuin mä oon puhunut, että vuonna 2006 0,6 grammaa amfetamiinia takavarikkoon isolla porin, niin se on niin kuin oikeasti, se on, ei niin saa olla. Ja mulla tota, se on yhden lauantai-illan niin, verran amfetamiinia. Se on niin kuin mä sanoin, että aina sanonut, että kova pirinisti, niin se hukkaisi sen mieluummin, kun vetäisi. Mutta tällaisia, että mulla se, niin kuin nämä omat skismat lähti siihen, että mä en ole koskaan oikein ollut se perseen nuolentaa taipuvainen. Ja mä silloin jo aikoinaan KRP:ssä mä pyrin välttää näitä yhteisiä tapahtumia. Mä kutsun niitä taputetaan toisiamme selkää ja puhutaan, kuinka kovia jätkiä ollaan. Ja se oikeasti on niin, että puhtaasti, niin mun ajattelumaailma, niin tulokset ratkaisee. Ja sitten jos sä tänään teet törkeän hyvän jutun, huomenna se on historiaa jo kohti uutta. Että tällaisia, että jäädään muistelemaan jotain vanhoja juttuja, että vuonna 1992 tehtiin kova juttu, niin entäs sitten? Jos tänään tehdään hyvä juttu, niin huomenna uutta putkeen. Se on sellainen, ja mä niin kuin olen naureskellut monta kertaa niin mun asianajajalle, joka loppulausunnossa hovioikeudessa sanoi, että Runeberg on ehkä hieman kulmikas luonteeltaan, niin että joo, mutta mä oon idealisti tuossa tapauksessa, että maailma on täynnä tällaisia itsensä kehujia, että tulokset on ne, jotka ratkaisee, ja tuloksia vaaditaan urheilussa kaikessa. Törkeän kovaa duunia. Meidät on, niin kuin poliisissa oltiin pestattu tekemään duunia, ei istu kahvihuoneessa tällaisia. Mä oon ihmisenä sellainen, että ei hirveästi niin kuin kumartele suuntaa tai toiseen. Jos joku homma on perseellään, niin siitä voi sanoa. Tietysti näin iän myötä on oppinut sanomaan sen ihan vähän pehmeämmin, mutta näin. Tällaiset pikkujutut, kun sulla on valta tehdä toiselle, mitä sä haluat, ilman että kukaan rajoittaa sua, niin ne sitten johti siihen, että tuli runtua ja tuli ihan törkeä lujaa. Mutta tämä on se, mihin olen sata varma, että mun tulevaisuuden suunnitelmat tulee keskittymään siihen, että Suomessa päästäisiin länsieurooppalaiselle tasolle, että poliisirikostutkintaa hoitaa niin kuin Ruotsissa esimerkiksi täysin ulkopuolinen viranomainen, joka ei ole kytköksissä mihinkään poliisitoimintaa tai syyttäjätoimintaa, koska mä väitän, että poliisitoiminta Suomessa kestää ulkopuolisen tarkastelun. Meillä on törkeän hyviä pollareita duunissa tuolla. Ja miksi
rakentaa joku sisäsiittoinen systeemi, missä kaverit tutkii kavereita. Mm. Ei me tarvita sellaista. Ja se on mennä suuntaan tai toiseen. Niin. Joo, mä ymmärrän kyllä, mitä sä tarkoitat. No, sua potkittiin, sua hakattiin näin 2013 eteenpäin, mutta sulla oli myöskin tosi mahtavia vuosia poliisissa. Sä olit ymmärtääkseni todella hyvä poliisi. Mä luen Tom Packalenin kirjoittaman jutun. Ystäväni Mikael Runeberg on erityislaatuinen taistelija. Hän ei antanut periksi viralta pidätyksen takia, vaan opiskeli sairaanhoitajaksi ja pääsi töihin HUSille. Runeberg on ehtinyt 6 vuodessa menettää maineensa ja virkansa, lisäksi puolisonsa, joka kuoli syöpään prosessin aikana. Runeberg ei ansaitse otsikoida, joiden mukaan hän valehteli oikeudessa suojellakseen aarnioita. Tiedän, ettei hän ollut läheinen Arnion kanssa, vaan joutui tämän takia pahoihin edellä kuvattuihin ongelmiin. Runeberg on äärimmäisen lojaali, mutta jossakin kulkee lojaliteetin raja. Tom Packalen kehuu sua poliisina se, että miten hyvää duunia sä oot tehnyt. Niin mikä on sun paras muisto sun poliisiuralta? Mun paras aika poliisissa näin niin kuin nostalgisesti ajateltuna on se aika, jolloin työskenneltiin Tom Packalenin kanssa samassa ryhmässä. Oltiin Itiksen kenttävalvonta, eli tehtiin huumausainevalvontaa siviilipukuisena niin tuolla idässä. Ja se aika oli oikeasti sellainen... Niin kuin, koska tämä oli? Tämä on vuonna 2000-2002. Ja tämä on sellainen aika, jolloin niin kuin näki, että kuinka pienellä porukalla, motivoituneena pienellä porukalla, saadaan oikeasti aikaiseksi niin hyvää tulosta silleen, että vieläkin tänä päivänä, jos mä kävelen Itiksen kauppakeskuksessa, niin tulee meidän vanhoja asiakkaita ja juttelee siitä ajasta. Se oli vauhdikas aika. Me tehtiin törkeän kova tulos. Et sen jälkeen, kun Tom Packalen tuli meidän ryhmään, niin me selvitettiin isoja varkauksia. Me tehtiin isoja takavarikkoja ja sellainen herkkä hetki oli, että kun oltiin tultu meidän alueen rosvoja tosi tutuksi oli, niin oli Kivikossa yhtenä heinäkuisena iltapäivänä, niin me otettiin kiinni, oltiin seurattu satamasta, niin kun maahan tuli yksi virolainen mieshenkilö, jonka epäiltiin tuovan kokaiinia tuonne Itä-Helsinkiin, ja me otettiin kiinni se Kivikossa kerrostalo pihalla, ja tämän tyypin kaverit, kelle se kama oli menossa, seisoi parvekkeella ja näki kiinniotoa, ja sitten ne kuorossa huusi siellä, että persen rassi, että me oltiin sen 2 vuoden aikana rakennettiin sellainen tiedustelutieto, että tuolla idässä mitään ei tapahtunut ilman, että saatiin haisua siitä. Ja se oli niin kuin poliisitoimintaa parhaillaan. Ennalta estettiin, otettiin kiinni. Me käytiin paljonkin tekemässä sellaista, että oli näitä virolaisia prostituoituja siihen aikaan. Tosi paljon asui tuolla meidän alueella ja piti vastaanottaa siellä. Ja sitten nämä virolaiset rikollisjärjestöt käsitteli niin todella kovalla kädellä. Että oli sellainen tapahtuma, että tuossa Itiksessä yhden kerrostalokämpän parvekkeelta roikotettiin yhtä pientä prostituoitua, joka ei suostunut maksaa suojelurahaa siitä. Niin me käytiin jututtamassa jokaista tyyppiä, joka liittyi siihen rikollisjärjestöön, ja se loppui. Ja tämä on niin kuin mun mielestä sellainen niin kuin osoitus, että miten hyvällä tiedolla ja motivoituneella porukalla saadaan paljon hyvää aikaiseksi siitä. Ja en ole siltä ajalta kuullut ikinä,
että joku olisi valittanut, että olisi tullut liian kovaa käsittelyä tai oltaisiin kiusattu, koska se asialinjalla mentiin. Tämä on se aika siitä. Ja mä, tässä, kun Tom Packalén tuli julkisuuteen tämän tiedotteensa kanssa, mä olin tosi otettu. Se on harvoin elämässä tuntunut siltä, että tuntunut tosi jees, että joku puolustaa sua. Sua. Ja se tulee henkilöltä, joka varmuudella tuntee sut. Siitä on ikuisesti kiitollinen niin sitä julkisesta tuesta. Ja se on makeata huomata, että itselle tärkeitä henkilöitä uskaltaa sanoa ääneen sen, mitkä kaikki pollarit kyllä tietää. Kyllä. Oletko kuullut sen tämmöisen vertauskuvan kuin lampaat, sudet ja lammaskoirat? Joo, olen. Ja sanotaan, että 98% ihmisistä täällä meidän yhteisössä on lampaita. Eli ne kulkee ikään kuin laput silmillä tietämättä, mitä tapahtuu ympärillä. Sitten on prosentti ihmisistä, jotka kuuluu susiin, jotka haluaa pahaa näille lampaille, haluaa käyttää niitä hyväkseen tavalla tai toisella. Ja sitten on vielä prosentti, jotka kuuluu näihin lammaskoiriin, jotka suojelee näitä lampaita sudelta tai susilta. Mutta se sanotaan, että lammaskoira ja susi, niin ne on yleiseltä käytökseltään lähempänä toisia kuin se lammaskoira olisi, tai kun se lammaskoira olisi verrattuna siihen lampaaseen. Niin pitääkö tämä sun mielestä paikkansa, koska mä näen monesti tämmöisissä niin kuin lammaskoirayhteisöissä, niin niissä on paljon semmoista samanlaista käytöstä kuin mitä rikollisissa on, ja siinä ehkä jollain tavalla arvomaailma on samanlainen. Vaatiiko se tietynlaista kovuutta ollakseen poliisi? Se on erilainen ammatti. Se on täysin poikkeuksellinen ammatti, mutta nyt jos mä puhun siitä ajasta, kun mä oon tehnyt huumerikostutkintaa, niin tietysti se on, kukaan tavallinen ihminen ei tiedä siitä yhtään mitään. Ihmiset tietää sitä, mitä on kirjossa kirjoitettu ja mitä telkkarista näytetään fiktiivisiä sarjoja. Se maailma on täysin erilainen kuin mihin sä tai kukaan muu törmää tavallisessa elämässä. Ja mulla on ollut silleen, mä sanon, että kun mä oon koko pienen elämäni, mä oon poliisiperheestä ja isä oli poliisi. Meidän kotona on käynyt Suomen kovimpia rosvoja, ihan kahvilla, koirien kanssa, meillä oli kenneli, niin koiranpentujen kanssa leikkimisen. Mä oon kasvanut siihen maailmaan, se on ollut koko mun elämä. Mä en erittele ihmistä, onko hän rikollinen, pörssimeklari vai mitä, se ei mene niin. Jokainen niin kuin, tyyppi on tyyppinä, mutta se on niin kuin selkeästi koko mun urani aikana missään vaiheessa ei ollut epäselvää. Mä olen poliisi ja mun tehtävä on laittaa nämä rikolliset vankilaan, jos ne tekee rikoksia. Mutta ei mun tarvi niille vittuilla siinä. Ne on bisnestä. Se linja, niin nämä on ehkä enemmän tällaisia fiktiivisiä tarinoita näitä, että pelataan siellä sun täällä. Se on erilainen maailma, mutta pelisäännöt on selvä. Poliisi on poliisi, rosvo on rosvo. Ja ne roolit ei saa sekoittua missään vaiheessa. On rikollisissakin törkeän makeita tyyppejä, sellaisia niin kuin huipputyyppejä. No vaan niin mun duuni on ollut ottaa ne kiinni ja laittaa ne linnaan, jos ne tekee rikoksia. Ne vaan pelaa eri joukkueissa. Niin, mutta se maailma, niin ei siihen pysty tavallinen ihminen samaistumaan, koska se on niin kaukana siitä, mitä muut elää. Mm. Tämä on hyvä lopettaa. 1,5 tuntia melkein tässä paiskittu jo. Mun on pakko sanoa, että sä oot varmasti
kovin taistelija, joka on istunut tässä mua vastapäätä. Sä oot kokenut aivan uskomattoman rummutuksen ja tosi siisti nähdä, että sä oot täysissä järjissä vielä ja selvinnyt tästä asiasta. Mä toivon sydämeni pohjasta sulle hyvää menestystä ja tulevaisuutta. Kiitos. Oli tosi mukavaa käydä täällä jutustelemassa. Huomenna taas sairaalaa ja kympillä potilashoitoa. Niin. Kiitos kun tulit. Sanon vielä, mistä sut löytää, mikäli haluu ottaa yhteyttä. Sulla on puhujakeikka ainakin yksi tiedossa jo. Eikö näin ole? Joo. Mä tammikuussa 2018 niin vedän sen luennon niin tuossa Metsammitissa, joka on 2020, anteeksi, niin Metsammitissa Clarion Hotellissa, joka on tällaisia medical... Joku medical juttu näihin, se on. Näihin elvytystiimikoulutukseen, niin vedän näillä näkymin ensimmäisen luentokeikkani siitä, että virheiden teosta. Kun ihminen tekee virheitä ja miten sitä selviää siitä. Tämä on osana sitä, että mä näen, että kannattaa jakaa kokemuksia siitä, että on enemmän kuin tyytyväinen, jos joku muukin selviää omasta, omasta kovasta tilanteesta, että kokemuksen kautta. Mulla ei ole ikinä ollut mitään hävettävää ja lupaan, että tulee tiukkaa settiä. Käykää kuuntelemassa. Anyway, kiitos kun tulit. Ja todellakin hyvää jatkoa. Ja kiitos teille, hyvät katsojat. Muistakaa käydä tykkäämässä kaikista näistä meidän jaksoista ja etenkin jakaamassa niitä eteenpäin. Tämä oli tässä. Kiitoksia. Eteenpäin mennään. Kiitos. Moro.